Täältä on 5 ja siinä keskellä on numerolla 4 on yksi Fiat ja hän on Heikki Vesterbacka Satakunnan urheiluautoilijasta. Ja lähettäjä ottaa lipun maasta, vasen käsi nousee. Ja noin lähtee lippu ylös. Sinne numero 1 ja Nekaperiivi nukahtaa viivalle, mutta sitten tullaan ja sullaankin todella lojaa. Numerolla 5 Arto Simonen ottaa keulapaikan ja toisena on Janne Järvelä tässä vaiheessa. Järvelä ottaa pitkän liukua jo tossa. Kangarjärvi ohittaa ulkokautta koko paletti ja miten käy. Vaikka se on huono lähdön, kolmantena numerolla 1 Janne Kangarjärvi. Ja sitten tulee Vesterbacka Fiatilla tulee neljäntenä. Ja vielä mukaan tuolta päätykurva pikkusen kahinan jälkeen pääsee myös kuljettaja, joka on, no niin, tietysti numero 3, Timo Lindén. Ensimmäinen kierros täynnä, ja Arto Simonen edelleen keulilla, Janne Järvelä toisena, Janne Kangarjärvi kolmantena. Nyt on paikka jarruttaa siihen sisäkurvaa, Kangarjärvi Jannella noin, Kaiva poika saa kyytiä. Ja nousee toiseksi, neljäntenä edelleen pikku Fiatillaan, pienellä Fiatillaan Heikki Vesterbacka. Sitten sieltä tulee viimeistä kertaa tämä lähtö tuolla Koivun kurva.